Toi on se poliisi, se on. Oi hitto vie. Selvästikin niinku Jackille on ihan älytön motivaatio tää idea perheestä. No, me ollaan vihreällä vielä. Anteeks. Enhän mä missannu mitään. En. Hyvä. Okei, meillä alkaa olla ihan mukava kokoelma haulikon panoksia. I hit something nice here, try to find it if you can. Joo, selvä. Pidän silmällä. Toivottavasti me nyt Jack käveli tohon huoneeseen. Tai tonne tiloihin. Mä nyt toivon, että se ei hyppää meidän niskaan. Sopivasti antavat pikkasen kuteja meille vielä. Ootas nyt. Oh, voi hitto. Joo, toi näyttää tosi kivalta. Ne antaa meille näin paljon haulikon kuteja, mutta meillä ei vieläkään ole sitä haulikkoa. Onks tähän olemassa joku ratkaisu? Voidaanko me saada se haulikko ennen kuin me mennään tonne? Mutta jotta mä saisin selville, niin mun pitäisi juosta pitkä matka takas tonne ja koettaa selvittää, että mitä helvettiä. Mutta sille me tehdään. Mä sanon, että me käydään käyttämässä toi tiirikka johonkin. Se yksi huone sen oleskelutilan jälkeen. Me muuten samalla käydään droppaamassa se... Ahaa, okei, se... Eiku Jack vei sen. Fuck, mä oon hölmö. Jack vei sen koiran päälevyn just. Strongen fluid. Mitäs se semmonen on? Can be combined with other items to change their properties. Stronger than normal gem fluid. Okei. Okay. Mitäs tää meidän kombineruutu sanoo? Tällä voi tehdä enhanced handgun ammoa ja strong first aid med. Se on niinku full hiili. Okei, okay, eli strong chem fluid periaatteessa ajaa red herbin asian. Tavallaan. Okei, okay, ne moldit ei oo hävinny, joten juoksuks. Nyt vaan mennä. Onks täällä mitä? Ähä! Oh-oh. Tästä näin, jes. Tää kellari on paskapaikka. Okei, niin tuolla on se save room, joten... Käydään ihan ekana tsekkaamassa, että mitä me saadaan aikaiseksi täällä. Nyt meillä on tähän avain. Ei mitään pienintä taskukokoa toikaan. Okei. Okay. Onks meillä mitään ratkaisua tähän? Joku mitä me estettäis tuota ovea menemästä kiinni. Siis selvästikin tässä on se, että mun pitäis antaa sille tilalle jotain. Mut mulla on niin sikana noita haulikonkuteja. Tsekataas tää yläkerta vielä. Meillä ei ollut niin hirveästi aikaa tutkia koko paikka. Kun Jack tuli. Evelyn. May 2, 2014. Me löydettiin Evelynin kenkä aikaisemmin. Selvästikin jalkapallo on se juttu. Amerikkalainen jalkapallo. Laittaa ton imurin siihen patsaan se. Käärmeovi. Ahaa!
No niin, täällä me ei olla käyty. Grandma's room. Ja nyt meillä on toi skorpioniavain. Okei, hyvä, että tultiinkin tänne. Mitähän kaikkea täältä löytyy? Ruutia. Pitäisköhän mun... Mä käytin... en itse asiassa. Itse asiassa... Kompine... Ton kanssa. Noin, me saatiin. Meillä on yksi full hiili nytte. 23 plus 10 pistoolin kutia. Okei, joo. Kirja! A big fucking book. Oho! Okei. Eli viimeinen on Jackillä tällä hetkellä. October 2. Reports say a storm's coming. I had a lot of trouble cleaning up after the last one a few years back. I guess it's time to reinforce the windows and shore up the roof. Maybe I'll get Lucas to help. The water has finally receded. The house is all right, but the old house was badly damaged. Lucas is making a fuss about a huge ship that's washed up in the bayou. If that's true, I better report it to the parish. I'll go check it out tomorrow. Kenen kirja toi on? Okei, meidän inventaari alkaa olla täys. Mitä? Okei. Joku on heitellyt tikkaa täällä. Yhtäkään napakymppiä jos saanut. Liki on käynyt. No me voidaan stiirika käyttää tähän nytte. Me voidaan tsekata se toinen laatikko myöhemmin. Yes, se toimi. Mahtava. Shotgun shells. Kyllä ne käyttöön lopulta menee. Meillä on yksi inventaarioslotti nytte. Marguerite, move that piece of shit hippie we caught from the hall to the processing area. Toi on joku vanha viesti. Joku hippi. Mä nyt varmistan, että tässä huoneessa ei ole muuta, niin katsotaan toi video sen jälkeen. Hädystää toi veritahra tossa ruudussa. Mut mä oon silti, mä oon vihreällä ja en mä tuhlaa hermi. Kolikko. Oi mä ei... Ja inventaari on taas täys. Fuck. Miks mä otin sen? Okei, käydään safe roomissa äkkiä. Tää on just sitä, mitä mä etin tältä peliltä. Siis... Niinku... Pitää kierrellä. Inventaariossa pitää huolta. Pitää katsoa, niinku, että kaikki mahtuu. Miten mä pidän mukana sun muuta. Tää on... Just sitä, mitä mä oon kaivannut. Kun me ollaan hoidettu tuo kaikki business tuolla yläkerrassa, me lähdetään sen jälkeen, me hankitaan se haulikko, jos me suinkin voidaan, ja sen jälkeen me mennään hakemaan Jackiltä se puuttuva koiranpää. Mä olisin voinut se koiranpää lyödä tonne oveen muuten jo. Älysin just. Okei, kolikko menee sinne. Meillä on aika paljon noita jo. Mulla ei ole sitä lakikoinia vielä, mikä oli se ennakkovarausetu. Mä en välttämättä halua lunastaa sitä vielä, koska mua pelottaa, että se tunkee ekstra kamaa mun inventaario. Olkoot sitten seuraavalla läpipelukerralla. Toi treasure-foto saa mennä tonne. Se oli jonkinlainen takka. Pietää silmällä, jos tulisi vastaan. Me voidaan tehdä tästä tarvittaessa, niin... Me tullaan tätä reittiä muutenkin takaisin. Mä varmaan seivaan vielä silloin, joten mä siirrän noin haulikon kudit tonne. Ja tekisinkö mä nyt vaan ihan kuule ronskisti? Fuck it. 3 gunpowderi, hyvä. Jos jossain vaiheessa meillä alkaa kudit loppumaan, niin sitten meillä on varalla täällä. Okei, kaikki muu saa luvan jäädä. Mahtavaa. Takas ylös. Ups, väärä suunta.
Mä oikeesti toivon, että te olette viihtynyt tähän asti, koska mulla on tällä hetkellä niin saakelin hauskaa. Mietin just, että olisiko se takka ollut ehkä siellä oleskelutilassa. Fuck it, jos tulee jossain vaiheessa käteen. Itse asiassa me nähdään se kyllä silloin, kun me lähdetään tsekkaamaan tota, niin hetkinen, mikä avain? Se oli korppi, kaksipäinen korppiavain. Se me tarvittiin sinne oleskelutilaan, että me saadaan se, mikä ikinä se iso juttu siellä onkaan. Väärä alue, väärä mesta. Tänne näin. Toi päiväkirja puhuu siitä, kuinka niinku joku myrsky on tulossa ja aikaisempi myrsky niinku on tehnyt pahaa niinku tälle talolle. Niin se voisi vähän selittää sen, miksi tää näyttää niin saakeli ränsistyneeltä niinku eri paikoista. Vesivahinkoa sun muuta. Okei, okay, Mia. Mitähän me saadaan selville, kun me katsotaan tää? Ethan, please watch this. Old house. Onks tää sitten new house vai? Saakeli videokasettisoittimet. Hitaita paskoja. Ah, no niin. Ethan, if you find this, I know I can't expect anything from you. Not after what happened, after what I did. But I just want you to know that wasn't me. I don't know what happened. There's so much that you need to know. There you are! You gave us quite a scare, young lady. Ettiks Margaret siellä pihalla Miaa? Okei, nyt mä pelaan tätä. Catch me again. Selvä. Missä vitussa? Old house. Onks tää niitten vanha koti? Jeesus Kristus. Okei. Minne? Mitä mä etin? Yritäks mä vaan päästä karkuun? Over here, mommy. Jos ei. Please. Ei kummituksia. Wow, tää mesta on puhdas. Mielelläni viettäisin täällä vanhat päiväni. Miksi täällä on näin saakeliin paljon televisioita? Kuka näitä kynttilöitä puhaltaa? I am sick and tired of being sick and tired of your bullshit. I need to hide. I need to hide. Why? Älä nyt puhu itekses. What have I done to deserve this except open my home and feed you? I don't understand you at all. This is a gift. Meillä ei tietenkään ole aseita, millä puolustaa itseämme. Okei, tää putsle. Joo. This house has seen more than you can imagine. And it knows. Just don't understand? Or is it that you just don't care? Mä en välitä. Mä haluan vaan pois täältä. I know you and Zoe on lock. I know you were scared. You think I don't know what you want to do with that boy, Ethan?
Hyvä, se älyny. Älyny tsekata tätä kuistia. Ei mitään vittua, se kattoo takas. Ei. You've been a bad girl. You fail. Aha, okei, eli siinä ei ole tarkoitus jäädä kiinni. No, siis ei tiedä. You know, se video olisi vaan voinut sammua. Me tavallaan saadaan tietää, että tommonen alue on tuolla jossakin, mutta... kun mä oon nähnyt sen gameplay-demon, minkä ne näytti tästä kyseisestä hetkestä tässä pelissä, porukka alkoi silloin justiinsa huutelemaan ja miettimään, että ei hitto, tästä tulee vaan Outlast-klooni. Mut selvästikin me ollaan jo nähty, että that's not the case. Mikä tämä on? Kotitekoinen liekin heiti. Oh, kyllä on niin mukavan näköinen ympäristö kasvattaa lapsia, vai mitä? Tää Zoe siis oletettavasti on nyt Jackin ja Margaritin tytär. Mut onko se jollakin tavalla niitä vastaa? Mutta silti Jack niinku huutelee, että my little girl ja niin edespäin. Ihan niinku se olisi ylpeä siitä, justiinsa sitä lahjasta, minkä se on antanut näille. Mutta antanut miten? Okei, ehkä se nyt ei vilkaisisi tänne, toivottavasti. Karkuun, karkuun. Yes, hyvä. Okei. Perse, se on lukossa. Mä tulin täältä, eiks? Nämäkin on lukossa. I'll feed you to my babies and fertilize the garden with what was left. Että se on hurmaava muori toi Marguerite. Mikä tahansa mies olisi, kuka tahansa mies olisi tyytyväinen saadessaan haaviinsa tollasen. Joo, te niinku avosylin ottaisitte mua vastaan, mutta kun te otatte väkisin mut vastaan. Se on vähän niinku se ongelma tässä koko hoidossa, you know. Okei, nyt se avasi sen. Jos se nyt pysyisi siellä. Niinku please. Sä katoit tän mestan jo. Älä tuu tänne uudestaan. Mun pitää selvittää. Samanlainen puzzle juttu. Nyt pitäisi tehdä hämähäkki. Okei. Okay. Melkein. Kato. Perse on vaan väärinpäin. Noin, kato. Fuck yeah, hyvä. Tää on selvästikin joku teema, mistä ne tykkää, tämmöset varjoleikit. Mutta jos niinku päätellään siitä, mitä Mia sanoi Ethanille, on se, että en usko, että annat anteeksi ja niin, tai tällaista, niin Mia oli siis sanonut lähtevänsä jonkinlaiselle niinku lastenvahtikeikalle, mutta se olikin oikeasti mennyt tekemään jotain ihan muuta ja se ei ollut kertonut Ethanille, että mitä. Ja nyt se on päätynyt tänne.